Nyt se vasta aloitti. Joo, siinä on sekunteja. Laita se kiinni. Oi. Ja nyt käännä se. Miten tää käännetään? Silleen, että sä pidät tästä kiinni ja siitä kiinni ja sit ja silleen hienosti käännetään. Otat silleen niinku tästä kiinni ja sit täältä kiinni ja sit sä käännät se ympäri. Mä osaan. Ei tarvi osaa aina heti. Noniin. Tee. Älä tuu paha kakku. Älä tule paha kakku, tule hyvä kakku. Tippukohan se. Tippuko? Jee! Vähän. Älä mene hyvä kakku. Tule hyvä kakku. Älä tule paha kakku. Hienoa. Saadaanko sitä ihan... Tos. Juttu. Tomusokeria. Hei, mekin halutaan pillit. Niin taika sanoo, että kaikkein pitäisi sanoa. Älä tule pahaa kakku. Niin, me tehtiin se. No, ei tästä nyt kovin hieno. Se on vaan kypsynyt, koska se on vähiten kypsä. Me tarvitaan se tomusokeria. Miksi se kakku on? Se kakku nyt on lapio. Niin. Onkohan tää hyvä? Me näyttiin niitä noilla. Mistä saitte tuon? Mistä? Ylälaatikosta. Missi on täällä? Jee. Leikkaa. Ei vielä tule tomusokeri. Kato. Joka puolelle. Oh no. Onks liikaa? Vie reunoille. Reikä. No jee.